Mä jututin tuossa äsken tätä sun tulevaa vastustajaa ja hän kertoikin, että hän on sua niinku seuraillut paljon ja seuraillut sun pelejä ilmeisesti mun ymmärtääkseni jo niinku tässä jonkun vuoden takaa jo on kauhean innoissaan tästä pelaamisesta. Minkälaiset fiilikset sulla on, kun sä lähdet niinku ihan täysin tuntematonta vastaan niinku pelaamaan? Että hän tietää susta ja tämä ei ole ihan ensimmäinen kerta, vaan näitä pelaajia on paljon, jotka tietää susta. Niin minkälaiset fiilikset sulla on sitten, kun sä istut alas? Niin, en mä tiedä. Siis varmaan mä otan aika niinku rauhallisesti alkuvaiheet siitä, että miten hän pelaa ja muuta, mutta en mä tiedä, mä näin eilen jo baarissa hänet ja siitä vedettiin fisu kunnolla ja muuta. Et jonkunnäköinen niinku näkemys on kuitenkin, että ainakin on kuitenkin ihan pelimiehiä, että tykkää dokailla ja muuta. Mutta sanotaan, että niinku jos ton pelin kannalta pitäisi laittaa, niin mä katson se eka ehkä 10 minuuttia ja sitten sen jälkeen alan niinku vähän kategorioimaan sitä jonnekin suuntaan. No ei ole käytännössä mitään isoja ennakkoarviointia tai muuta siitä, mutta eilen painettiin tosiaan fisuun ja otti niinku ennakkoluulottomasti monta, sanotaan ehkä 8 fisua siinä putkeen. Se voi jopa olla niinku aika aggressiivinen ja niinku raffi äijä, mutta kyllä mä yritän pistää kampoihin.